Kävinpä sitten Sompasauna on tuolla. Olipa hyvät löylyt ja täällä on tällaista nykyisin. Rakennetaan ja tästä lähtee Sompasauna, joutuu 500 metriä muuttaa tuonne pohjoiseen Tuuva-alueelle ensi syksynä. Täällä on tällaiset mylläykset. Kuvaan kohti Kalasatamaa ja tosiaan siihen tulee iso venesatama ja siksi joutuu. Kävi ottaa löylyt ja olipa ihanaa. Tällaista tää elämä on. Nyt on uudet releet päällä. Tänään ei kuvata itteen, vaan näette kohta minkälaista tää on tää kala. Kun lähdetään pois Sompasaunasta. Täällä on kuule Monaco Riiken rallia ja Ensun hallia ja halia ja palia ja vaikka mitä niin. Joo, no ei tässä mitään muuta. Hauskaa illanjatkoa teille ja tervetuloa joskus munkaan Sompasaunailemaan. No, ei muuta. Mo!